Mitä sinä teet, Pavini? En tiedä mikä nimi. Mitä siinä kuvassa on? Sama kuva, mutta missä väärin ja... Joo. Mm. No mitä sinä olet löytänyt sieltä jo? Mikä on väärin? Tämä vihreä. Joo. Okei. Okay. Kuinka monta siellä on väärin? 5. Aina täytyy löytää 5. Hehe. Hyvä. Mitä siinä kuvassa on? Kerro minulle. Tyttö. En tiedä. Joo. Onko pieni tyttö vai iso tyttö? Pieni tyttö. Joo. Koira. Ja kissa. Joo. Missä? Missä se tyttö on? Mitä? Mitä tyttö tekee? Mitä en tiedä. Etkö tiedä mitä hän tekee? Hän syö. Joo. Mitä hän syö? Muja. Joo. Sykylä. Joo. Ja... Onko kahvia? Mitä? Hän syö, hän ei syö kahvia. Miksi ei? Hän on rapse. Joo, ihan oikein. Ei lapset juo kahvia. En tiedä missä on. No minä autan kohta. Hyvä, hienosti.